Näköliä ylös. Liian ylös meni. Mie etin kapoa. Mihinkä mie piilotin sen kapoa? Meikäläinen on tullut niin vanhasta. Aina piilottelen näitä tavaroita. Sitten ihmettelen, mihin minä sen piilotin. Sinä kaipaatko täytettä hengen sen, joka tulvailee uskosta lupausten, joka vuotavi kädestä mestarin tyhjän tyhjiin sieluihin. Tämä siunaus armona annetaan, omat ansiot turhutta roska on vaan. Kiinnä katseesi vuoren voittoisaan, pyhän Kolkatan kukkulaan. Yhden voit sinä tehdä ainoastaan, olla mestarin edessä polvillaan. Kierrä alttarin sarviin kätesi nuo, pyydä avajan virran vuon. Vain alttarin juureen sellaisenaan, kiinnä katseesi kuolevan karitsaan. Siellä löytyy voima sun hengellesi, joka täyttää toiveesi. Kerro Herralle voimasi heikkous, hälle syömmösi suuri saastaisuus. Muista heikkojen voimana Kristus on, hän on auttaja verraton. Tyhjät astiat saavat ainoastaan lahjan kalliimmin vuotavi taivaastaan. Nardusöljyhän läkpoihin lääkkeen tuo, sielu lähteestä vettä jo juo. Hengen virta niin hiljaa aukeavi, veren voima jo huuhtoa puhdistavi. Kädet rakkaat arpia kantavat, yli vuotain siunaavat. Joo, se oli oikein erinomainen laulu tuohon alkuun. Joo. Ja niin voimme nyt jatkaa sitten. Todistuksen ja puheiden äärellä. Muistutan vain sitä Raamatun kohtaa, jos sanotaan näin, että kun tulette yhteen, ja tuomaan nämä nyt jokaisen, on jotakin annettava, jokaisen. Ei siellä sanottu, että sinulla ei ole annettavaa, vaan sanottu jokaisen. Onko se Ja jos nyt sattuisi niin, että Arpo ei vastaisi sinulle tästä puhujalta todistujen merkeistä, niin sulle jää kaikkein tärkein tehtävä. Sä hiljaisesti rukoilet tämän tilaisuuden puolesta. Että Jumala saisi särkeä meidän kovat, nämä
panssarimme ja tuo Jumalan sana pääsisi sinne sisälle vaikuttamaan sillä tavalla, kun sen pitää vaikuttaa. Siellä Raamatussa sanotaan näin juuri käsittäen tätä asiaa, että tässä on sellainen negatiivinen piirre tässä, että uskon se puhuttu sana ei heissä nyt vaikuttanut sillä tavalla, kun se olisi pitänyt vaikuttaa, koska se ei uskossa sulautunut tähän heidän keskelleen, hänen sisimpäänsä. Ei uskossa sulautunut. Siinä oli se kova panssari edessä. Yksi on sanonutkin minusta niin äärettömän hyvin tästä asiasta juuri näin, että kun opettaja kysyy oppilailta, että minkälainen se on se kilpikonna. Minkälainen se on? Selittäkää minulle kilpikonna. Niin sieltä nousi pojan nappi ja sanoi, että minun käsittääkseni se on semmoinen, että sillä on kilpi päällä ja konna sisällä. Ja nyt kysymys kuuluisi, että montako meillä on samanlaista tällä hetkellä täällä nyt. Mutta me voimme pistää ystävästi kilven syrjään. Niin se sana, mikä täällä on, vaikka se olisi kuinka yksinkertaista, mutta että se tulee sydämestä, niin se myöskin menisi sydämeen. Hei Leo. Puhelimessa. Anna Kalevi puhua. Kalevi tuossa kertoo yhden. Kyllä minä annan, kunhan minä itse puhun. Ai se 4 vuotta. Korkeintaan. Mulla on täällä muutamia nimiä on, että Joo. Mitähän minun piti sanomani? Niin, ensimmäisenä ihan tämmöinen asia, että nyt sanon sen itselleni ja teille toisille, että särje oi Herra sydämet meidän, valtavan henkes voimalla aina. Lyö maahan korska, ylpeä henki, sillä tomua eessäs oommehan vaan. Näin. No niin. Minulla on semmoinen aistimus, ystävät, tästä päivästä nyt, että olisikohan noin puolesta rukoiltu ennakkoon. Kun täällä on semmoinen henki, joka pyrkii särkemään lukkoja. Amen. Kun se heti ensimmäisenä tuli tuossa tuon Väinön alkurukouksessa tuli tämä asia, se vahvistui minulle jo sillain, että Herra on täällä ja hän haluaa, että lukot särjetään. Mutta sitten myöskin, tiedättekö mikä toinen henkilö täällä nähtävästi, se on näitä historiahenkilöitä, mutta se tulee Raamatusta esille. Se oli semmoinen henkilö, joka teki hyvin suuren teon tässä Jumalan valtakunnassa. Se oli Naatan. Muistatko joku sellaista profeettaa vanhasta testamenttista kuin Naatan? Ja minä tuossa vähän kohta sanon, että minkä takia se oli niin, miten suuri se oli. Se on ystävät, kun me täällä talsimme täällä tätä elämää, mikä meille on suotu, niin joskus tuntuu siltä, että meillä on silmät kiinni, taikka ne on joten niin sokeat, ne ei näe, ja korvat myöskin jollakin lailla kuulevat, mutta olisiko siinä semmoinen valikoiva kuulo, niin kuin puhutaan, että semmoistakin kuuloa on olemassa. Valikoiva kuulo, että tämä minä haluan kuulla, mutta en tuota. Ja tässä minä juuri haluan tässä tuoda esille sen esimerkin, mikä tuossa äsken mainitsin. Silloin Naatan, kun hän vaikutti täällä maan päällä, niin silloin oli myöskin eräs kuningas siellä, joka oli oikein Jumalan mielen mukainen kuningas. Ja se oli Daavid. Me tiedämme sen Daavidin, että Jumala oli hänet valinnut. Mutta syystä tai toisesta, oliko se sen takia, että kun hän lähetti porukan sotaan, niin itse hän jäi loikoilemaan sinne linnansa. Ja siellä tässä ilta-auringon laskiessa sitten näki sen Patsepon siellä kylpemässä ja
hänellä rupesi himo syrjäämään. Ja me muistamme sen koko tapahtumasarjan alusta loppuun saakka. Ja jollakin tavalla tuntuu ihmeelliseltä tuommoinen mies, joka oli Jumalan puhuttelussa jatkuvasti, niin miten se voi olla niin sokea, että se ei tajunnut ja nähnyt sitä, että hän on tehnyt nyt täydellisesti väärin syntiä. Miten se on mahdollista? Mutta yksi näki tämän kuitenkin. Se oli Jumala näki. Ja hän näki, että nyt menee pieleen tämä homma. Nyt täytyy panna Naatan asialle. Ja Jumala puhui Naatanille ja Naatan meni Kunkun luo. Ja keskusteli hänen kanssaan, me muistamme sen keskustelun, minkälainen se oli. Ja Daavid hirmustui. Hän sanoi, että tuo on kuoleman oma tuo mies, joka teki noin. Niin nämä sanat, ystävät, mitkä Naatan sitten sanoi, ovat hyvin merkittävät tänäkin päivänä tässä tilaisuudessa. Hän sanoi, että sinä olet se mies. Sinä olet se mies, joka olet tehnyt tällaisia törkeyksiä. Kun tässä on tänä päivänä ollut puhetta juuri tästä veljesrakkaudesta ja muun muassa tästä paljon, niin ystävät, jos me rehellisiä olemme, että Naatan tulisi sanomaan meille, että sinä olet se mies, niin me emme pystyisi juoksemaan sen sanan alta karkuun. Me pelkein sanon, että on pakko murtua ja sanoa, että Herra, minä se olen. Minä se olen. Siksi, ystävät, on äärettömän tärkeää se, että me emme pidä itseämme erehtymättöminä, vaan erehtyvinä. Ja rukouksemme saa olla se, että tämä Daavid sitten rukoili, niin kuin se tuossa alkurukouksessa Tuun Väinön suulla tulikin tämä Daavidin 51 psalmi. Sinua yksin vastaan minä olen syntiä tehnyt. Sinua yksin vastaan. Tietysti siinä oli muitakin jotain vastaan, mutta periaatteessa ja täydellisesti sinua yksin vastaan minä olen syntiä tehnyt. Ja se on suurta arvoa, ystävät, se, että me saamme huutaa Jumalan puoleen. Meitä ei ole hyljätty, vaikka me olemme rikkonut niin raskaasti. Me saamme huutaa Jumalan puolelta, älä heitä minua silmiesi edestä. Älä heitä. Vaan suo se arvo, että minä voin olla tässä sinun edessäsi. Kun tuossa tuo Anjahan se sinun nimesi oli. Toit esille tuommoisen asian tuossa, että siellä on muutamia nimeltä mainitsemattomia ihmisiä siellä Polvijärvellä, jotka ovat sanoneet, että ei se käy, että me nyt menemme tuommoisiin kokouksiin. Niin että sieltä ei saa mitään. Niin mulle tuli tämmöinen ajatus mieleen kuukausivat, että sen takia on hyvä, että meillä on useampia ruuan tarjoajia. Tuo Väinö on yksi. Sanotaan, että se tarjoaa tämmöistä gluteenitonta ruokaa, jonka kaikkien maha ei sitä kestä. Ja sitten se Ossi, mikä oli tuolla aikoinaan mukana siinä, jos se olisi tässä mukana, niin se voisi tarjota gluteenista ruokaa. Niin silloin jokaisella jotakin. Ja kaikki tulisivat ravituiksi. Taitaa minun logiikka pelaa. En minä tiedä, miten voi minun päädyssä siinä, mutta tähän minä ajattelen. Niin en minä tähän muuta sano muuta kuin, että olisi hienoa kuulua kultapossukerhoon. Se tarkoittaa sitä, että yhdessä
yritetään. Eikö niin? No niin, mennäänpäs eteenpäin. Nyt minä otan tämän listan, minkä minä olen tässä kerännyt näitä nimiä. Minulla on tämmöisiä paljon tässä nyt sitten nimiä tässä. Tämä voisi melkein ottaa sitten jonnekin. Niin voitte siinä vähän niin kuin miettiä jo. Markku ja hänen vaimonsa, jompikumpi tai molemmat. Sitten Heikki, Tuomo, Kalevi tai Rouva. Sitten Väinö, Matti ja Olavi. Että minä uskon, että näistä nyt syntyy sen verran, että minulla ei ihan 5 tuntia tarvitse puhua. Kuka aloittaa? Kuka aloittaa? Aloitan vaan. Joku tuo Heikki. Eli taittaa vielä tulla. Näin sen takia määrää kun tuo Väinö luki tuossa mulle totuuden sanoja tuossa kahvispöydässä, sanoi, että se on niin epäraamatullista se, että jos joku sanoo, että sinä puhut nyt ja sinä et puhu. Minä sanon näin, että minä en tiedäkään näin, että kuka aloittaa. Kalevi, pitäisikö se mikki panna päälle? Se meikäläisen semmoinen hiljainen matala ääni. Tuossa näin, ei se muuten kuulu. Otetaan tuo mikki tuolta. Vetää tämä vataa. Riittääkö jo? Otetaan tämä sinne. Näkyykö? Tuo soitin. Oliko se kun ensimmäinen oli 4 tuntia vai vähän yli, niin seuraava sapi 2,5 tuntia. Käännetään vaan näin. Ei kuulu nyt puhua. 4 tuntia. Anna puoli tuntia seuraavalle lisää. Nyt kuuluu. Jo kuuluu. Ruppaa Ja kuuluu. näkyy. Joko osittain näkyy. Kuuluu ja näkyy. Salon. Oletko hokannut 5 Mooses 33 luvussa, kun Mooses siunaa Jaakobin poikien sukukunnat, niin sitä luettelosta puuttuu Simeonin siunaus. Simeon tarkoittaa rukouksen kuuleminen. Simeoni ei annettu kuulla sitä siunausta, varittikö pelkkää nimi siunaukseksi. Simeonin sukukunta käsitti korpivalluksen aikana 59 300 miestä, mutta toisessa katselmuksessa vain 22 000. Sitä on kohdannut jokin Jumalan tuomio kapinointiin osallistumisesta. Israelilaiset olivat antautuneet myös palvelemaan Baal-peoriaa vierasmaalaisten vaimojen tähden. Ja Herra käänsi luopuneesta kansasta vihansa pois, kun Piinehas, pappi Aaronin poja Eleasarin poika, surmasi keijällä maanmiehensä ja Midianilaisen naisen, jonka mies oli tuonut makuusuojansa. Mies oli Simri, Simeonilaisen perhekuntapäämiehen Saalun poika. Herra siunasi Piinehasta tekemällä hänen kanssa ikuisen pappeuden liiton. Simeon ja Leevi kostivat kotiansa kohdenneen häpeän, kun Sikeemin, eli hiviläinen mies sen maan Kanaanin ruhtinaan poika oli raiskannut heidän sisarensa Diinan. He tappoivat Sikeemin, eli nykyisen Naplusin kaupungin, jokaisen miehen puolen. Mutta tuskin sekä oli esteenä siunaamattomuudelle, koska Leevillekään ei sitä tullut mitään jälkkäriä. Se on jotakin niitä Jumalan salaisuuksia, mitä hän ei ole vielä ilmoittanut meille. Ei ainakaan minun raamatussa ole Simeonin siunausta tuossa 5 Mooses 33 luvussa.
Mutta kirjoitettu on 5 Mooses 29. Se mikä on salassa, se on Herran, meidän Jumalamme, mutta mikä on ilmoitettu, se on meitä ja meidän lapsiamme varten ikuisesti, että me pitäisimme kaikki tämän liiton sanat. Ilmestyskirjassahan kanssa puuttuu 7. luvussa yksi veljesten sukukunnan siunaus, jonka paikalle opetui Joosefin pojan Manassen. Mutta jokaisesta sukukunnasta on se 12 000, mitä siinä mainitaan. Jaakobhan sai kanssa siunauksen, kun hän taisteli ensin Jumalan enkelin kanssa. Jaakob oli vienyt yöllä omaisuutensa ja tavaransa kaikki Jabbokjoen yli ja jäi itse sinne toiselle puolelle. Jaakob jäi yksinänsä toiselle rannalle. Silloin hän painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivänkoittoon asti. Ja kun mies huomasi, että hän häntä voittanut, löi hän häntä lonkkaluuhun, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessa hänen kanssaan. Mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Ja hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on. Ja vastasi, Jaakob. Silloin sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Ja Jaakob kysyi ja sanoi, en muista nimesi. Ja vastasi, miksi kysyt minun nimeäni? Ja hän siunasi hänet siinä. Jaakob taisteli Jumalan enkelin kanssa. Israel tarkoittaa, hän taisteli Jumala, Jumala. Herra antoi Jaakobille luovutusvoiton, kyllä hän olisi hänet voittanut. Jaakob oli aiemmin äitinsä avustuksella saanut petoksella esikoisen siunauksen isältään Iisakilta. Jaakobia itseä petettiin vaimoasiassa. Aamulla Jaakobilla olikin ylläri, kun heräskin Lean viereltä eikä Raakkeli, joka oli hänen silmiensä ihastus ja sielun halajaminen. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää, kirjoitettu. Herra tutkii sydämet ja hän antaa jokaiselle hänen vaelluksensa mukaan. Jeremian kirjassa. Kirjoitettu on, siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat, ja rukoilkaa niiden edestä, jotka teitä parjaavat. Siunatkaa vainoijanne, siunatkaa, älkääkä kirotko. Älkää kostako pahaa pahalla, älkää herjausta herjauksella, vaan päinvastoin siunatko. Siihen te olette kutsututkin, että siunauksen perisitte. Pietari sanoo juutalaisille apostolien teot 3. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, ja että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesuksen. Ja te olette profeettaa ja sen liiton lapsia, jonka Jumala teki meidän isiemme kanssa, sanoen Abrahamille. Ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki maan sukukunnat. Teille ensiksi Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan teitä, kun käännytte itse kukin pois pahuudestanne. Aaronin siunaus, 4 Mooses 6, 24, 26. Herra sanoi Moosekselle, sanoin, puhu Aaronille ja hänen pojillesi ja sano, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, shalom. Näin he laskikoot minun nimeni israelilaisten ylitse ja minä siunaan heitä. Joka israelilaisia siunaa, sitä
Jumala siunaa, sanoo Herra. Ja tämä on voimassa maailman loppuun asti. Siunaus on aina ajankohtainen. Arkeologit löysivät 1980-luvulla Jerusalemin edustalta Hinnomin laaksosta koskemattoman haudan, jossa oli paljon esineistöä. Esineiden seassa oli 2 pientä hopearullaa, joissa oli Herran siunaus. Esineet oli valmistettu ennen Israelin kansan pakkosiirtolaisuutta noin 2600 vuotta sitten. Löytö oli tieteellinen sensaatio. Aaronin siunaus ei ole jäänyt vain Israelin kansan siunaukseksi, vaikka se alun perin oli annettu vain Israelin kansan siunaamiseksi. Siunaus on levinnyt koko kristikunnan omaisuudeksi. Me tunnemme sen paremmin Herran siunauksena. Luterilaisessa jumalapalveluksessa on 1500-luvulta alkaen liitetty sanat Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Muistutukseksi siitä, että Jumala on kolmiyhteinen. Mutta toki viittaus kolmiyhteisen Jumalaan on nähtävissä siunauksen alkuperäisessäkin muodossa, jossa toistuu 3 sana Herra, Adonai. Siunauksesta näkyy, että Jumala on Isä, eli kaiken siunauksen lähde. Jeesus Kristus on hän, joka kirkastuneista kasvoista voi nähdä Jumalan kasvot. Pyhä Henki puolestaan tuo tullessaan rauhan Jumalan kanssa. Vain Pyhän Hengen työn ansiosta voimme löytää tiemme Jeesuksen luo ja saada armon Isän Jumalan edessä. Näin Jumalan Aaronin käyttöön antama rukous paljastaa valtavalla tavalla myös Jumalan kolminaisuutta. Herra antoi ohjeet kansan siunaamista varten siinä vaiheessa, kun jokaiselle israelilaiselle oli näytetty, mihin hän kuuluu. Olisiko niin, että Jumalan antama siunaus liittyy erityisesti oman paikkansa löytämiseen. Väärässä paikassa ja väärää aikaa oleminen ei hyödytä Jumalan seurakuntaa. Sen sijaan silloin, kun jokainen on paikallaan, myös työ tulee paremmin tehdyksi, sillä Jumala on järjestyksen Jumala. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Efeso 1:3. Siunaus on jo tapahtunut. Jumalan lähettämä Jeesuksen Kristuksen tunteminen on jo nyt osallisuutta pelastukseen, ikuiseen elämään ja siunaukseen. Hebrealaiskirjassa he ovat maistaneet taivaallista lahjaa ja tulevan maailman ajan voimia. Pyhät ovat saaneet kokea kohokohtia Kristuksen kirkkaudesta jo tällä multien päällä. Tämä hetkisen kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iankaikkisen ja määrättömän kirkkauden ylenpalttisesti. 2 Kornelia 17. Kaiken armon Jumala on kutsunut teidät iankaikkisen kirkkautensa Kristuksessa. Mutta te kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselette Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Meillä on yhdyskuntamme taivaissa ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta, Kristusta vapahtajaksi, joka muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi, sillä voimalla, jolla hän myös voi tehdä kaikki itsellensä alamaiseksi. Eikö se ole siunausten siunaus, kun meidät on Jumalan ainokaisen pojan Jeshuan kalliilla pyhällä verellä lunastettu taivaskuntoon, ikuiseksi asukkaaksi Jumalan tykönä helvetin kuuman pätsin sijaan. Pyhä Herra muuttaa ja uudistaa meidät. Enkeli sanoi Korneliuksille, joka oli 100 Kesadassa: lähdä Joppesta hakemaan Simon, jota myös Pietariksi kutsutaan, niin hän on puhuva sinulle sanoja, joiden kautta sä pelastut ja myös sun perhekuntasi. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta.
Kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Ja sitten siunaukseksi. Ja vielä valvokaa ja rukoilkaa. Katso, vielä minä virvoitan teitä. Vielä minä annan väsyneille väkeä yltäkyllin. Voimattomalle voimaa tarpeen mukaan. Herra kutsuu teitä palasiansa tykönsä. Hän auttaa ja valvoo teidän toimianne. Kaikki on Herran käsissä, älkää peljätkö mitään. Herra tukkii vihollisen tiet ja antaa väsyneille, antaa väijytysten olla pahojen omassa elämässä. Jumalan rakkaus karkoittaa kaiken pelon. Iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Pysykää vielä Jerusalemissanne. Se teidän Jerusalemissanne on ehdoton, sillä Herra muokkaa teitä tuleviin tehtäviin. Te ette tiedä, mikä teitä odottaa, mutta minuun ja pyhän sanani teidän pitää luottamaan. Ei teidän pidä itseenne luottamaan. Älkää katsoko omaan sydämenne mahdottomuuteen, katsokaa alati Herran. Katso, veden virtaussuunnat muuttuvat. Herran henki ja kirkkaus lepää teidän yllänne. Valvokaa ja rukoilkaa. Olkaa ystävälliset ja uskolliset toinen toisellenne nurkumatta. Herra siivittää teidän askeleenne voittoihin. Pysykää vain totuudessa. Olkaa kuin unta näkevästi ja antakaa kaikki kunnia, kiitos, ylistys Isälle, Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Herra siunaa tuota ihasteltua maata Israelia. Se kansa joutuu ahdistukseen. Ne päivät joutuvat, jolloin he sanovat, ahdistus on meidän yllämme, mutta Herra vie meidät ahdistuksesta voittoon. Herran päivä tulee pian ja saatte nähdä, kuinka hän palajaa tuulissa ja pilvissä. Hän vetää teidätkin luokse ja saatte nähdä, kuinka kunnia Herralle annetaan, kun häntä ylistetään ja palvotaan ilman lakkaamataan. Muutama lause vielä. Aamupäivällä rukoiltiin ystävän kanssa. Joku lauseen kirjoitin sitten muistiin. Kaikki on mitattu. Ne, jotka ovat joutuneet kantamaan kärsimyksen maljaa, ne kaikki koituu vielä siunaukseksi. Sillä teillä on rukouksia kuuleva Jumala. Älkää vannoko, älkää kirotko. Jeesus sanoo, minä puhdistan teidät. Minä olen puhdistanut teidän sydämenne ja minä annan voiman joka päivään. Luottakaa aina minuun, sanoo Jeesus. Kaikki tekevät virheitä, mutta Jeesus sanoo, minä rakastan jokaista. Kaikille annetaan mahdollisuus. Saakoon tämä päivä olla monen mahdollisuuden päivä. Tämän päivän Karjalassa oli yksi tekstiviesti. Suuri viisaus lauseessa, jos puhuu Jumalalle, on terve, mutta jos kuulee Jumalan puhuvan, on sairas. Amen. Alamoren palapo.